5. Oikee 3. 30. Nyppy ja lyhyt vasen 3. Ja pitkä oikee 4 päältä. Kirraa, kirraa. Ja vasen 6. 30. Pikku nyppy lyhyt vasen 3 ja oikee 2 yli. Ja pitkä vasen 3. 100. Lyhyt oikee 4 heti. Puoli pitkä vasen 3. Ja lyhyt oikein 4. Ja lyhyt vasen 4 miinus. Ja oikee 3. 40 hämää vasen 7. 30. Oikee 2 ja varo puoli pitkä vasen 4. Kirraa kirraa nypyltä. 40. Pikku nyppy. Lyhyt 5. Ja oikee 4 alas. Alhaalta oikee 6. 30. Vasen 3, 30, hämää, puoli pitkä oikee 7, 40. Lyhyt vasen 2 yli ja oikee 5, 30, hämää, lyhyt oikee 7, 50. Oikee 5, 40. Notkosta lyhyt vasen 4, jatkaa, varo päältä vasen 7, 40. Vasen 6 yli 30, oikee 7. Ja lyhyt vasen 1. Ja pikku nyppy oikee 2, heti lyhyt vasen 6. 30. Nyppy vähän oikealle 40, notkosta lyhyt oikee 3. Jatkaa nypyltä lyhyt oikee 2, 50. Vasen 2. Ja nyppy lyhyt oikee 1, 80. Vasen 5, 80. Nypyltä oikee 4, 50, lyhyt oikee 4 ja pitkä vasen 4, kirraa lopussa, 20, oikee 3, 30, kirraa lopussa, 30, vasen 4, miinus, pidä 20, oikee 6, aukee, oikee 6, aukee, 40, pikkunyppy pitkä vasen 5, loiva alku lopussa yli, 100 alas. Alhaalta lyhyt vasen 5, 80. Nypyltä lyhyt oikee 3, jarru 120, oikee 7, 40. Pitkä oikee 7, 40. Nyppy 80, lyhyt vasen 8, 120. Vasen 8, 30, puoli pitkä oikee 3 lopussa yli, 100, puoli pitkä vasen 4 lopussa yli, ja puoli pitkä oikee 2, 50, nypyltä lyhyt vasen 1, 50, oikee 2, 80, lyhyt vasen 4, 200, notko 50, pitkä nyppy, ja vasen 2, yli 2, 121. Notkosta lyhyt oikee 2 lopussa yli, 100. Notkosta lyhyt vasen 3 lopussa yli, pitkän nypyn. Ja nypyltä lyhyt oikee 1, 150. Lyhyt vasen 1 yli, 80. Jarru nypyltä vasen 1 keskellä ja lopussa yli 30, oikee 4. Ja vasen 2, 30, puoli pitkä vasen 4, ja pitkä oikee 3 yli, aukee, jatkaa, lyhyt oikee 4, 30, hämää, lyhyt vasen 6, 100, lyhyt vasen 3, 120, nyppy oikee 2 yli, 200, päältä, nyppy, 100, nyppy 50, nyppy 40, lyhyt oikee 4, jatkaa oikee 1, 50, nyppy 80, pitkä oikee 6, kirraa, 80, nyppy 120,
Pitkä nyppy 80, sairaan pitkä vasen 6. Keskellä ja lopussa yli. Ja aukee lopussa. Muista sairaan pitkä. 200. Nyppy. 50. Nyppy 150. Nypyltä pitkä oikein 4 yli. Kirraa aukolta. 100. Lyhyt vasen 1. 100. Lyhyt oikee 1. 150. Nyppy 50. Oikee 1 yli. 50. Nyppy. 120. Lyhyt oikee 2. Jarru 50. Notkosta vasen 4. Miinus. 30. Vasen 5. 50. Oikee 6. 30. Nyppy ja oikee 3. 80. Nyppy 10. Ristes vasen 9. 100. Oikee 6. 50. Vasen 6. 60. Risteys oikee 8. 40. Pitkä vasen 5. 100. Pitkä oikee 5. Kirra lopussa. 150. Nypyltä vasen 3. 120. Lyhyt oikee 2. 200. Nyppy 40 oikee 3. Miinus älä. 200. Lyhyt oikee 1 yli. 100. Nyppyltä puoli pitkä vasen 3. 30. Nyppy oikee 3. 150. Nyppy 80. Pikkunypyltä pitkä vasen 6. Loiva alku. Pitkä vasen 6. Loiva alku. 300. Puoli pitkä. Oikee 5. 30. Vasen 4. 30. Puoli pitkä oikee 5. Irraa. 40. Vasen 4. Aukee. 80. Nyppy 50. Lyhyt oikee 1. 50. Pikkunyppy. Vasen 3. 120. Nyppy 81. Vasen 5. Rytky. 150. Oikee 7. Loiva alku. 30. Nyppy 20. Vasen 6. 80. Nyppy 100. Nyppy 80. Oikee 8. 120. Nyppy 150. Notko 80. Päältä. Nyppy 150. Jarru pikku nyppy 20. Puoli pitkä vasen 6. 50. Nyppy 80. Lyhyt oikee 4 yli 50. Puoli pitkä vasen 5. 50. Pikku nyppy lyhyt ja lyhyt oikee 3 yli 50. Ristes oikee 9. 150. Nyppy lyhyt vasen 2, 30. Lyhyt oikee 4 miinus yli. Ja lyhyt vasen 3, 120. Nypyltä puoli pitkä vasen 3, lopussa yli 50. Lyhyt vasen 3 ja jarru oikee 3, 20. Vasen 7. 120. Pitkä vasen 4, lopussa miinus. 50. Lyhyt oikee 1, 120. Nyppy vasen 6. 50. Oikee 3 yli. 80. Oikee 1, 100. Nyppy 50.
Pikku nyppy 80, pitkä oikee 3 yli, kiraa nypyltä. 80. Vasen 2 miinus 120. Nyppy vasella, että 100, oikee 4, lopussa yli 30. Vasen 2, lopussa yli 100. Lyhyt vasen 4 yli 50. Jarru nyppy oikee 3, 20 vasen 7. Hämää. 100, oikee 8, 20, lyhyt oikee 2 ja nyppy, pitkä vasen 7, 30, lyhyt oikee 3, 100, nypyltä oikee 6, aukee, ja portin jälkeen lyhyt oikee 2, 30, lyhyt vasen 1 yli, 120, jarru nypyltä oikee 4, miinus, pidä 30, hämää. Vasen 7 yli tiputtaa, 20, oikee 4 yli pidä, ja vasen 6, ja vasen 6, 30, nyppy, pitkä oikee 6, kirraa, 80, nyppy, 150, nyppy 120, nyppy 40, hämää vasen 7, loiva alku, 30. Puoli pitkä oikee 3 yli, 50. Oikee 2 yli, 80. Lyhyt oikee 4, miinus yli 30. Lyhyt oikee 3 ja hämää vasen 4 yli, 80. Puoli pitkä oikee 5 yli, 50. Pitkä nyppy 20, vasen 8, 30, pitkä oikee 3, aukee, 50, lyhyt oikee 4, miinus, 120, jarru nypyltä, 120, jarru nypyltä, lyhyt vasen 3, 50, puoli pitkä oikee 6, aukee, 50, lyhyt oikee 3, 50, vasen 6, ja lyhyt oikee 3, 40, vasen 9, vasen 9, 50, lyhyt oikee 2 ja pitkä vasen 4, pidä, 20, lyhyt oikee 5, 80, hämää oikee 3, lopussa yli, 100, nypyltä puoli pitkä vasen 4, miinus yli, tiputtaa 40, lyhyt vasen 6, 30. Lyhyt vasen 6. Puoli pitkä oikee 6, 80. Pitkä vasen 6. Jatkaa nyppy. 100. Hämää. Nypyltä pitkä oikee 5. Lopussa kirraa. 30. Puoli pitkä oikee 5. 100. Lyhyt vasen 3. Lopussa yli 30. Hyppy 120, hyppy 150, jarru, pitkä nyppy 50, oikee 5, 40, nypyltä vasen 2, 120, nyppy 100, nyppy 120, nyppy 100, pitkä nyppy 100, pinon jälkeen oikee 4 yli. Pitkä nyppy 150, pinon jälkeen oikee 4 yli. 120. Jarru, pikku nyppy 20, vasen 8. 50. Oikee 7. 30. Nyppy vasen 3 yli, 40 alas. Pikku nyppy lyhyt oikee 4 alas. 120. Lyhyt oikee 4 lopussa yli. 150. Nyppy 120, puomi nyppy 100, nyppy 50, risteys vasen 9. Onks tuo haju meidän autosta? En mä tiedä. 150. Lyhyt vasen 1 yli. 80. Nyppy 80 alas, oikee 5. Jatkaa lyhyt oikee 4. Jarru 50 alas, alhaalta risteys oikee 9.
50. Nyppy 120. Pirun pitkä vasen 2 alussa ja lopussa yli. 120. Nyppy 250. Päällä nyppy 400. Merkki nypylle, nyppy 200. Iso nyppy 150. Nyppy 150. Pirun pitkä oikein 3 lopussa hämää. Ja yli pidä. 120. Nyppy 40, puoli pitkä, vasen 5. Lopussa yli. 120. Vasen 3, lopussa yli. 80. Pitkä oikein 3. 50. Nyppy 80. Lyhyt vasen 4. 200. Nyppy ja lyhyt oikein 2 yli. 120. Nyppy 120, puoli pitkä vasen 4, alussa ja lopussa yli. Aukee. 200. Nyppy 300. Päällä nyppy 200. Jarru ennen nyppyä päällä. Nyppy 60 alhaalta, pitkä oikein 5. Tämän jälkeen pitkä oikein 5. 80. Nyppy 80. Nyppy 100. Nyppy 150. Notko 50. Nyppy 80 alhaalta, lyhyt vase 5. 150. Päällä pitkä nyppy 50. Lyhyt vase 4. 150. Nyppy vähän vasemmalta ja puoli pitkä oikein 4, vettä sisällä. 100. Pikku nyppy oikein 4, 30. Nyppy, lyhyt vasen 3 yli. 120. Vasen 3. Ja nyppy 200. Nyppy 120. Jarru nyppy 30, pitkä vasen 3. Lopussa kirraa, kirraa. Pitkä vasen 3, lopussa kirraa, kirraa. 50. Nyppy 80, nypyltä vasen 1. 150. Lyhyt vasen 2 yli. 100, oikein 3, lopussa yli. 150. Nyppy 200. Nyppy vähän vasemmalta 100 alas. Oikein 4 yli. 50. Nyppy jarru 120 alas, pikku nyppy vasen 8. 30. Nyppy oikee 1, jatkaa oikee 2 yli. 100. Pikku nyppy 100, nyppy ja puoli pitkä oikee 8. 120. Nyppy 50, puoli pitkä vasen 6. Aukee 120. Pikku nyppy 80, oikee 4. 250. Nypyltä lyhyt vasen 3. 150. Jarru vasen 5 yli. 150. Lyhyt vasen 2 heti, nyppy puoli pitkä oikee 3. 80. Lyhyt vasen 3 yli. 50. Nyppy lyhyt oikee 4, pidä. 40, vasen 4. 30, puoli pitkä vasen 5 yli. 120. Oikee 6, aukee. 150. Nyppy 30, oikee 2. 30, vasen 4, lopussa yli. Ja oikee 2, lopussa yli. 150. Pitkä nyppy 200.
Lyhytpasen 6 yli. 100. Lyhyt oikee 3 yli. 80. Notkosta lyhytpasen 1.50. Lyhytpasen 2 yli. 120. Nypyltä vasen 220. Nyppy 200. Pikkunyppy ja oikee 4. Alussa yli. 120. Nyppy 120. Lyhyt oikee 6 yli. 120. Oikee 2 yli. 150. Jarru nyppy 20 vasen 8. 120. Nyppy 150. Pitkä oikee 3. 120. Tää palaa tää autos. Maali. Onko näin? Tuolta tulee apu. Mistä? Tuolta. Täältä näin. Kato. Mitä pitää tehdä? Sammutin valon. Tuleeko se sitten tuota auto alta? Tosta noin. Mittaristo takaa tulee savu.